No niin, iltapäivää kaikille ja meikän on täällä menossa tämmönen homma täällä, että laittelin tohon justiin batterita, mä otin siitä jo kaksi irti ja täällä kahdet batterit latautuu. Ei oo akku vielä täynnä. Sellaista. Heti kun noi akut on täynnä, niin mä ajattelin sitten, että mä vittin jättää niitä tohon, no voihan ne jättää tohon vielä latautuun, kun lähtis ulkoilemaan, mutta niitä ei vitti sitten kovin kauan pitää, kauan ne siinä latautui, niin kyllähän mä voin ulkoillakin. Siinä kaksi batteria oli jo latautunut ja kaksi ei ollut latautunut. En tiedä, miksei kaikki ole yhtä aikaa latautunut. Niin. Nyt mä pääsin kahdesta batterista eroon ja sain kaksi akkua, akkubatteria. Tähän mä otin kaksi akkua käyttöön ja ja kaksi akkua menee sitten tälle vehkeelle. Tääkin syö kaksi batteria, kuinka kauan ne kestää ne akut, mutta se jää nähtäväksi. Mutta sitten, tommosta, niin nyt mä voin ottaa tällä vähän sen. Sitten kuvia. Tällä voin ottaa sitä kuvia ja mä tällä jo tommosen. Eiks mä nyt pysty, mitä hittoa, miksi mä en pysty sitä teille näyttää. Niin tommosen kuvan mä jo rätkäsin tällä. Tommosen kuvan mä rätkäsin jo tällä kameralla. Ihan jees kuva. No. Mitä tää nyt valittaa niin saatanasti, kun mun pitää näyttää teille se, mistä mä näytän sen toisen kuvan teille. Tosta. No ei toi kuva ku tommonen. No mitä tää valittaa niin saatanasti? Näytä nyt sitä kuvaa, perkele. Tommonen kuva on toi yksi. No ei täällä kun kaksi kuvaa on. Kaksi kuvaa nyt oli tässä kamerassa ja tällaista. Niin päästään tällä sitten niitä kuvia ottelemaan. Sen näköinen on meikäläinen siellä. Siellä on meikäläinen siellä, niin. Tämmöstä. Saadaan tälläkin sitten jotain kuvia. Ihan hyviä tällä, ihan jees kuvia, vaikka tää ei ole mikään pikselimäärältä. Pikselimäärältä tämä kamera ei ole kuin 10 megapikselin kamera, mutta saa ihan hyviä kuvia tällä. Saa nyt jonkunlaisia kuvia sitten ulkona, kun on tohon akutkin kerta kaikkiaan. Kiitos meidän kameran lahjoittaneelle oikein kovasti vaan. No ei tämäkään Pekkaa pahempi ole tämäkään. Sitten tälläkin saa ihan hyviä kuvia. Tääkin on 10 megapikselin lumiksi. Tämä on lumiksi. Ja sitten mulla on 21 megapikseli. Vähän tuo vähän parempi lumiksi, joka ottaa 21 megapikseliä ja 4K-videookin sitten tällaisella isommalla. Isommalla sitten. Mutta tässä on se huono puoli. Tämä on paskana. Se on huono puoli toi, kun työn paskana. Se on se huono puoli, mutta ei tässä sen kummempaa, niin kohta lähdetään. Mä ajattelin kohta kipasta pienen tommosen happihypyn tässä, kun ei vitti sisällä olla. Näin. Joo. Tulee vaan sisähöperöksi, jos on liikaa sisällä. Tulee semmonen liikaa sisähöperö, jos on liikaa sisällä, istuskelee vaan koneella ja kattelee videoita ja ei tee yhtään mitään. Ei saa sitä raitista ilmaa, niin ei tuu semmoista niin kuin voittajafiilis. Heti kun on raitista ilmaa, niin tulee voittajafiilis, mutta sitten kun on sisällä liikaa, niin tulee niin semmoiseksi mökkihöperöksi. Niin kuin sanottuna sisämökkihöperöksi. Menatkaas nyt tää kuva nyt. Kuva nyt menee miten sattuu, kun mä laitan ton nauhan. Noin, nyt on toi. Noi on paremmin tossa. Nytte. Niin. Niin tulee semmoiseksi sisämökkihöperöksi, jos on liikaa sisällä. Mä oon tottunut liikkumaan. Eilenkin liikuin mukavasti, vaikka oli kylmä. Niin nyt lähdetään kohta pienelle happihypylle tässä. Kello on jo vähän yli puoli kolme, niin kohta pitää mennä niin, että lähtee. Jalkoja käyttää. Liiku sinäkin.